Lineaarinen strategia on kuollut. Nyt on aika elää reaalimaailmassa, jossa mahdollisuuksia syntyy ja pitää synnyttää jatkuvalla syötöllä. Moni uskoo vielä lineaarisiin suunnitelmiin. Tämä perustuu siihen uskomukseen, että paras suunnitelma voittaa. Niin ei ikävä kyllä enää ole, tuohon bisnisvalhe. Parempi tapa ajatella on jatkuvasti etsiä vaihtoehtoisia tapoja edetä. Niistä valitaan paras. Sanotaan, että ollaan tilanteessa A. Huomaamme vaihtoehtoiset etenemistavat B, C ja D. Houkuttelevin on C ja valitsemme tietenkin sen. Saavutamme tietyssä ajassa tilaan C, jossa taas on syntynyt mahdollisuudet E ja F. Valitsemme E. Mutta matkalla E:hen syntyy yllättäen uusi attraktiivinen optio G. Käännämme itsemme ketterästi suuntaan G. Emme tietenkään poukkoile minne vaan etenemme ketterästi valitsemamme sektorin sisällä. Tämä on strategista option managementia. Usein uusi teknologia synnyttää mahdollisuuksia tai markkinoilla avautuu uusi mahdollisuus. Synnyttää kulttuuri, jossa koko henkilökunta aktiivisesti etsii uusia vaihtoehtoja.